erinomaista alivoima. Viidenneksi parasta viidessä viime ottelussa, 84. Ja sitten tulee ensimmäinen maali, kun siellä Emil Larmi tanssii ripaskaa omalla maalillaan. Ja Saipan kurku omasta päädystä menee maaliin. 2:03 pelattu avaus erää ja Saipa siirtyy alivoimalla 1-0 johtoon. Ja sieltä se lähtee oman B-pisteen kaarelta. Ja mitä ihmettä tekee Larmi maalinsa suulla. Ja liigakokemusta on paljon, sitä on melkein 300 ottelun verran. Tämä ensimmäinen erä on nyt menossa kotijoukkueelle. Kimmo Kuhta maalintekijänä, Grönholmin kunnia. Ei voi olla totta! Siinä tämä Kotkan mies ampuu oman maalin edestä ja se pitkämäen hyvä erä voidaan saman tien unohtaa. Kyllä. Nyt vielä vähän, että oliko aika jo mennyt, mutta... Kyllä tämä on niin painajaismainen tuommoinen laukaus maalivahdille, että se syö, niin kun, se syö niin paljon miestä. Tuossa niin maalivahdin maailma kyllä vaan se murenee kyllä niin selkeästi, että ei toivo kyllä kellekään tämmöistä. Se pitäisi vaan niin mennä sen kiekon eteen ja ottaa se niin ropalla kiinni eikä yrittää hanskoilla, koska toikin kiekko leijuu ilmassa siis. Illan erikoisimaali nähtiin Tampereen paikallispelissä Ilves Tappara. Tuumaisuisen Ilveksen painostuksen päätteeksi Jori Lehterä antaa kiekon Anssi Salmelalle. Tapparan puolustaja purkaa kohti Ilvesmaalia ja kas näin. Maalivahti Tero Leinonen on ihmeissään, peli on 2-0 Tapparalla. Ottelu päättyi myös näihin 2-0 lukemiin. Finger to the grill, me and my niggas grill it. You know we finna kill it.